Sitä oltais taas Koskentiellä. Vähän ruttuset verhot, mutta olette jo tottunut siihen, että aina jotakin vikkoa löytyy. Tämän päivän juttu on tuo Riimeän lasin Tamara Aladinin Pompadour. Perinteisenä vihreänä, Riihimäen vihreänä. Nätti kuin sikaa pienenä, ei sille maha mitään. Näitä on tehty tosi monessa eri muodossa, näitä maljakoita, ja tykkään tästä oikein erityisesti. Erikoista tästä tekee vähän se, että tässä on tämmönen niin sanottu alusastia mukana ollut aina. Eli tää on tehtaalta lähtenyt tämmösen alusastian mukana. Signeerausta näissä ei oo, eikä niin kuin mulle tarviikaan olla, että signeeraus on vähän semmoinen kyseenalainen juttu, että tuo jossakin vaiheessa arvoa, mutta ei aina. Ja mulla nämä on aina siis käyttöastioita, kaikki mitä mä kerään. Tässäkin on ollut kukkia ja kaikki vanhat arabiat ja kaikki mitä esittelen teille, niin ne on mulla arkikäytössä, koska käyttöön ne on tehty. Kivaa kun katoit!